Joo, eli olen Satu Saunio. Tulin kertoa mun blogista, joka on tällainen vegaaninen leivontablogi. Sieltä löytyy vegaanisia leivonnaisia ja jälkiruokia. Joo, voi laittaa päälle. Eli blogin nimi on Kamomillan konditoria, ja leivonnaisohjeiden ja muiden lisäksi siellä seikkailee tommonen Kamomilla-niminen nukke, joka mulla on täällä mukana. Tässä vietetään blogin 1-vuotispäiviä. Siellä on vähän brutaalisti lävistetty ton Kamomillan käsi tämmosella sädetikulla. Mä oon ollut vegaani lähes 14 vuotta, ja silloin kun mä ryhdyin vegaaniksi, niin mä kuvittelin, että ainoa leivonnainen, jota voi tehdä vegaanisena, on suklaabanaanikakku. Sitä sitten 10 vuotta aina kaikkiin mahdollisiin tapahtumiin leivoin. Mä olin aika väärässä tässä asiassa. Mutta kysytään tosi usein, että miten korvataan kananmuna leivonnassa ja miten se ylipäätään onnistuu. Ja mä oon tullut nyt siihen lopputulokseen, että ihan mitä tahansa leivonnaisia voi tehdä ilman kananmunaa. Tässä kuvassa on marenkeja, jotka yleensä tehdään pelkästään kananmunasta ja sokerista. Tässä ne on tehty ilman kananmunaa. Mä tykkään leipoa paljon kaikkia suklaisia juttuja. Tässä kuvassa on tämmöisiä minttusuklaa leivonnaisia, joita mä tein meidän luokkakokoukseen. On ollut peruskoulussa musiikkiluokalla ja piti tehdä vähän teemaan sopivia leivonnaisia. Näitä sitten meidän ala-asteella sitten mussutettiin siellä muutama viikko sitten. Joku varmaan tietää, että pandalla on semmoista laksuu-nimistä karkkitahnaa, joka on sellaisenaan aika ällöttävää semmoista. Se on semmoista muovipussissa ja sitä pitää imeä sieltä. Ja kun mä kuulin, että se on vegaanista, niin mä mietin, että kyllä siitä jotain pitää keksiä. Ja mä tein siitä tällaista kuorrutetta sain sitten aikaiseksi. Silloin tällöin mä leivon myös suolaisia juttuja. Tässä on tehty tällaista nurinkurin leipää, jossa on tehty vaalea ja tumma leipätaikina, jotka on kaulittu ja lätkästy päällekkäin, ja sitten ne on rullattu ja sitten on tullut tämmönen hauskan näköinen kiemurainen leipä. Mä itse pyrin pääseen eroon sellaisesta vehnäjauhokeskeisyydestä, tykkään käyttää uusia raaka-aineita. Tässä kuvassa on täysin gluteeniton ja myös soijaton täytekakku. Tuossa on kermavaahto, on sellaista riisikermavaahtoa. Me ollaan Kamomillan kanssa myös vähän matkusteltu. Käytiin poikaystävän kanssa reilu vuosi sitten New Yorkissa. Tuolla näkyy tommonen sumuinen naishahmo tuolla taustalla. Se on Vapauden patsas. Ja koska mä tiesin, että New Yorkissa lähinnä niin kuin syödään, niin halusin ottaa Kamomillan mukaan, koska ajattelin, että se olisi hauska tehdä tämmönen matkapäiväkirja, jossa Kamomilla esiintyy. Tässä on mun mielestä maailman paras jäätelöbaari. Siellä on tämmönen Lula's Sweet Apothecary-niminen täysin vegaaninen jätskibaari, jossa oli maailman parasta jäätelöä. Jos menette joskus New Yorkiin, niin käykää siellä. Aina ei kaikki mene ihan niin kuin oli suunniteltu. Tässä on paistettu kakkua vähän liian pienessä vuuassa, tiikerikakkua. Mä oon itse asiassa aika tyytyväinen siihen, että mä sain tollasen hienon Sauronin silmän uunin pohjalle väännettyä. Ei tosin ollut kauhean hauska tämmöistä palanutta kakkua kerätä. Sitten joskus kun leipoo ohjeen mukaan, niin ei tuu ihan sen näköisiä lopputuloksia, mitä kirjan kuvassa on. Mutta kysyttiin, kun mä näitä vein esille, että ai, onko sä tehnyt verilättyjä? Olivat hyviä keksejä, mutta ei ihan sitä ulkoisesti, mitä piti alun perin olla. Sitten tässä on sitten vähän harjoiteltu tekee tippaleipiä, että tuolla on ylhäällä vasemmalla tommonen varsinainen tippaleipä. Siinä oli pikkusen liian löysää taikinaa ja sitten oli vähän liian paksua taikinaa. Ja noissa alakuvissa on jo päästy aika lähelle sitä, mitä mä hain sillä tippaleipätaikinallani. Ja kuten kuvasta näkyy, lopulta se sitten onnistui, tuli ihan tippaleivän näköinen ja makuinen tippaleipä. Tässä oli salaisena ainesosana niinkin eksoottinen juttu kuin kananmunaton majoneesi, jolla sain sitten tällaisen hyvän värin tuohon taikinaan. Mulla meni viime kesänä paras kaveri naimisiin ja sitten heillä oli hyvin tämmöiset epämuodolliset häät ja mä sitten sain tehdä tämmöisen epämuodollisen hääkakun, joka se meinasi keikahtaakin yhdessä vaiheessa iltaa, mutta hyvin se pysyi pystyssä siihen saakka, kunnes syötiin. Sitten
viime Halloweenina sit juhlittiin tuolla blogissa myös Halloweenina. Tässä on ollut messa-ajalla aika kiireinen päivä, siellä on nallekarkeelta pistetty päitä poikki. Mä kuulin semmoisen kommentin, että yksi 5-vuotias tyttö oli meinannut alkaa itkemään, kun se oli nähnyt sen kuvan. Toivottavasti en traumatisoinut häntä liikaa. Ja tässä on sitten kakku, jossa puput on lähtenyt porkkanavarkaisiin. Ne on tuolla, miettii, että nam siellä olisi hyviä porkkanoita, mutta joku tyhmä on sitten rakentanut aidan siihen porkkanamaan ympärille. Että mitäs nyt pitäisi tehdä? Ja yksi pupu sitten keksi, että mehän tarvitaan saha. Ja ne kävi sitten lainaamassa sahan läheltä semmoisesta talosta ja sahasivat tommosen reijän tuohon aitaan ja sitten ne pääsi tonne porkkanoiden kimppuun. Ne on muuten oikeita porkkanoita, mitä tossa on kakun päällä. Tää oli sellainen kakku, jossa mun kaveri pyysi vuorokautta aikaisemmin, että hei, poikaystävällä olisi huomenna synttärit, että ehtisitkö ja viitsisitkö tehdä kakun? Ja minähän viitsin. Ja tässä on sitten, tää on tämmönen niinku harjoituskakku siihen hääkakkuun, minkä tuolla aikaisemmin vilahti, kun piti vähän testata, että miltä se maistuu. Ja sinne mä sitten laitoin tommosen sammakon nukkumaan tonne kakun päälle. Mun mielestä tää on semmonen hirveän levollinen kakku. Siinä on käytetty soijatuoreen juustoa tuossa noissa aalloissa. Tää on mun viimeinen kuva. Mä voisin lopettaa tämän esityksen runoon, joka liittyy tähän sammakkokakkuun. Tämä on mun itse kirjoittama runo. Ei ole kauhean pitkä. Se menee näin. Sammakko loikki ja kurnutti tovin. Sitten se väsyi kovin.